pojat. Pekka ja Risto. Minnekäs Maija menee? Maija ja tytöt Maija ja Rauha. Rauha on täällä. Rauha, näytä naamas. Noi. Hyvä, hieno. Hieno Maija. Hieno Risto. Missä Pekka? Pekka. Hieno Pekka. Noin, hyvä. Siellä jo vähän tapellaan. Ja Risto suunnittelee kiipeämistä. Risto suunnittelee kiipeämistä. Niinkö Risto? Meinaatko kiivetä pois? Upsista. Sinne kellahti.